Finnforel sai alkunsa ajatuksesta, että maapallolla pitää vähentää ruokahävikkiä, säästää biodiversiteetti sekä tarjota optimaalinen annoskoko proteiinimuodossa koko maailman väestölle. Mun nimi on Tommi Mäkinen ja mä toimin Finnforel teknologian vetäjänä. Finnforel kasvattaa kaloja kiertovesilaitoksessa, jossa vettä siis kierrätetään ja sen jälkeen se, mikä päästetään takaisin luontoon, niin putsataan. Eli tämä kiertovesikasvatus on ollut iso lupaus maapallolla jo noin 60 vuotta ja nyt me ollaan lähellä sitä, että me pystytään tämä ratkaisemaan. Eli tämä on äärimmäisen tärkeät ihmiskunnan ravinnon saannin näkökulmassa tulevaisuudessa, jotta me pystytään tuottaa puhtaasti ruokaa siellä, missä ihmiset ovat. Finnforel aloitti tuotannon vuonna 2018. Me tehtiin pilottilaitos. Tällä laitoksella kyettiin kasvattamaan 1 000 tonnia eli 1 000 000 kiloa kalaa vuodessa. Nyt me laajennuttiin tässä viimeisen vuoden aikana ja lähes kolminkertaistettiin meidän tuotanto, eli nyt pystytään tuottaa 2,8 miljoonaa kiloa. Ja tässä laajennuksen yhteydessä me rakennettiin Hatsina, joka on meidän emokala- ja poikaslaitos, ja sitten meillä on lisäksi Varkaudessa tehty uusi iso laajennus. Eli meidän kasvatusprosessi kestää yhteensä noin 12 kuukautta, eli tämä on se aika, kun se menee mätimunasta siihen haarukkaan. Me päätettiin rakentaa automaatiojärjestelmä yhdessä Mipron kanssa. Miksi automaatiojärjestelmä? Nämä kiertovesilaitokset on korkean teknologian laitoksia. Konenäöistä vaativista algoritmeista, monennäköisiin laitteisiin, pumppuihin, venttiileihin, jota softa hoitelee. Niillä kaikilla on tietenkin oma automaationsa, mutta sen lisäksi me tarvitaan keskitetty automaatio, missä laitoksen operaattorit pystyy keskitytysti näkemään ja valvomaan koko laitosta. Yhteistyö Mipron kanssa on toiminut todella hyvin. Me ollaan saatu asiantunteva joukko, joka on ikään kuin ollut meidän oman tiimin jatke. Me ollaan pysytty budjeteissa, me ollaan pysytty aikatauluissa. Mipron on ollut tarkka, projektiseuranta koko ajan. Sovituista säännöistä ollaan pidetty alusta saakka kiinni. Kommunikaatio on ollut erittäin avointa. Jos ei päivittää, vähintään viikoittain tarpeen mukaan niin usein kuin sitä on tarvinnut tehdä. Ja lisäksi nyt kun me ollaan tuotekehitysvaiheessa vielä, me ollaan nyt vasta julkaistu ykkösversio, niin tuo Mipron läheisyys meidän pääsaitilla, missä tätä kehitetään, kaikki meidän myös tuleviin laitoksiin maailmalla, niin on auttanut nyt, että me pystytään lähes agiilisti tekemään ja näkemään silmätysten tarpeen vaatiessa. Ja tällaisessa se on tietenkin tärkeää, että pääsee nopeasti laitoksille katsoa, miten tämä homma toimii. No, mä olen Hannelinen Pekka. Vastaan tästä Finnforelin kalankasvatustoiminnasta. Olen ollut näissä kiertovesikasvatusasioissa mukana niin viimeiset 30 vuotta. No, lähtökohtaisesti kiertovesilaitos ei toimi ilman erittäin tarkkaa ja hyvää automaatiojärjestelmää. Sen takia tässä lähdettiin sitten Mipron kanssa kehittämään juuri meille sopivaa automaatiojärjestelmää. Kyllä tämä on osoittautunut vielä tärkeämmäksi, mitä me edes kuviteltiin tässä matkan varrella. Erityisesti sillä tavalla, että ohjelmasta nähdään heti kaikki parametrit ja kuvasta jokainen ymmärtää, mitä tapahtuu laitoksella eri altaissa, mutta henkilökunnan koulutus tämmöisen laitoksen hoitamiseen, niin sanotaan 10 kertaa helpompaa tämmöisen automaatio-ohjelman kautta kuin ihan kädestä pitäen opettamalla. Et se on ihan yksi tärkeimpiä asioita tässä automaation kehittämisessä. Hämmästyttävän tehokkaasti Mipro pääsi sisälle tähän kalankasvatusmaailmaan, kuitenkin täysin ulkopuolelta esimerkiksi. Toivottavasti monet muutkin tässä toimijat, mitkä on mukana, niin olisivat yhtä nopeasti päässeet sisälle tähän itse asiaan. Eli tarkoitan sitä, että ymmärtää, mitä se kalankasvatus on oikeasti tämmöisellä laitoksella. Siitä täytyy antaa kyllä ihan kiitettävä arvosana. Kiitokset Miprolle hyvin menneestä projektista. Nythän me vasta lähdetään tästä mielenkiintoiselle alueelle, kun tämä versio 1 on saatu pystyyn. Mipro on näyttänyt, että pystyy tähän näin, joten me pidetään ehdottomasti Mipro rinnallamme, kun me lähdetään maailmalle. Finnforelin viestin on, että syökää kalaa. Kun syötte kalaa, niin kannattaa sieltäkin valita se ekologinen vaihtoehto. Voitte olla varmoja, kun menette kaupan tiskille ja paketissa lukee Finnforel, että se on varmasti valmistettu luontoa säästäen. We'll be right back.